tosiaan tervetuloa Hockey Centeren webinaariin. Kimmo Koskenkorva on minun nimi ja tänään oli tarkoitus katsoa vähän harjoittelun suunnittelutyökalua ja jotenkin ajankohtainen aihe omatoimiharjoittelu, niin tuossa Hockey Centerissä on hyvä työkalu siihen omatoimiharjoitteluun ja omatoimiharjoitteiden jakamiseen, niin voi jakaa sitä sitten myöskin. Ja oikeastaan ihan kertauksena edellisessä webinaarissa käytiin vähän isommin läpi tietenkin tätä taustaa ja niin sanotusti kokonaista, niin kertauksena vaan tässä kalvolla ne ominaiset, mitä Hockey Centeristä löytyy. Siitä edellistä webinaarista ei taida vielä olla sitä tallennetta tuolla hockeycenter.fi-sivulla, mutta varmaan tulee jossain vaiheessa, ja siellä on toki niitä vanhoja viimevuotisia, viime syksyisiä webinaareja myöskin tallenteena, että niitä pystyy käydä siltä katsoa, mutta tosiaan tänään keskitytään tuohon niin kuin harjoittelun suunnitteluun ja sitten muista toiminnoista toi niin kuin oman toimen jaksot mennään ne edellä tänään, ja tosiaan voi toki kysyä kesken kaikenkin tuossa kun käydään ominaisuuksia läpi tai sitten tuossa niin kuin kun käyty ominaisuudet läpi, niin jos tulee kysymyksiä, niin rohkeasti kysykää. Ja oikeastaan hypätään suoraan tähän asiaan, ja oikeastaan vielä mainitsen tämän hockeycentre.fi-sivun, eli täällä on tosiaan ohjeistuksia sen käyttöönottoon, sitäkin käytiin viime webinaarissa läpi, eli täällä on ohjeistukset pelaajille ja valmentajille ja vanhemmille, ja sitten täältä löytyy tosiaan nämä koulutuswebinaarit, mitä on viime vuonna pidetty, ja tosiaan hyvin niin kuin yksityiskohtaisesti käyty myös nämä kaikki ominaisuudet läpi, että täällä on ohjevideoita sitten ihan noihin niin kuin ominaisuuksiin, niin kannattaa tuolla käydä kanssa vierailemassa. Mutta lähdetään katsomaan Hockey Centeriä vähän, että miten tämä toimii. Eli käytännössä nyt oli tarkoitus, että katsotaan sitä harjoitepankkia ja tosiaan harjoittelun suunnittelua. Eli käytännössä nyt tässä mulla on valmentajan käyttöliittymän selainversio auki, sitten mulla löytyy tästä valmentajan käyttöliittymän appi näkyvä ja sitten on toi urheilijan käyttöliittymät, miltä se urheilija-appin kautta näyttää, niin voidaan näiden välillä vähän hyppiä, mutta lähinnä miten tämä Hockey Center toimii, niin täällähän on mahdollisuus valmentajalla luoda tänne harjoitustapahtumia, eli käytännössä ne kaikki harjoitustapahtumat saadaan tänne kalenteriin, ne voi olla toistuvia tapahtumia, eli ei tarvitse kaikkia luoda erikseen, että jos samaan aikaan päivittäin tai viikossa tiistaisin esimerkiksi se harjoitus toistuu samaan kelloaikaan, niin se voidaan toistuvana tänne luoda. Ja toki tänne tapahtumakuvaukseen voidaan sitten myös erilaisia juttuja lisätä, kuvia, videoita ja muuta. Ja täällä on tämä ilmoittautuminen myös, eli täällä osallistujan on ilmoittauduttaa tapahtumaan painike, eli jos halutaan, että se urheilija tai pelaaja merkkaa itsensä inniin, niin sen pystyy täältä avaamaan, ja täältä saa oletuksena urheilijat myös niin kuin ilmoittautuneeksi, eli sitten vaan tarvii käydä heittää itsensä auttiin, jos ei harjoituksiin tulee. Ja täällähän on mahdollisuus tapahtumissa sitten luoda niin kuin eri peliryhmille vaikka tapahtumat, jos on semmoinen isompi ryhmä, missä on eri peliryhmiä, niin niitä voidaan ryhmitellä näitä ryhmiä tuolla urheilijat kohdassa sillä joukkueen alla, ja sitten voidaan tosiaan luoda tietylle ryhmälle vaan haluttuja tapahtumia, ei tarvi kaikille yhteisesti aina kaikkia tapahtumia luoda. Tapahtumat on tosiaan tuossa kalenterissa, niin täällähän on sitten vasemmasta reunasta löytyy omista materiaaleista sitten tämä harjoitepankki, eli käytännössähän tämä harjoitepankki toimii nyt sille, että täällä on seuran oma välilehti ja löytyy tämä Hockey Centeren välilehti myöskin, ja tämä seuran välilehti toimii sille, että voitte seurana itse rakentaa tänne halutun kansiorakenteen, eli voitte määritellä, no yleensä se on ehkä seuran päätoimiset valmennuspäällikkö, junioripäällikkö,
päätoimiset yleensä sen miettii sen kansiorakenteen tänne seuran harjoitepankkiin, ja tänne voidaan sitten toki luoda alakansioita, ja näiden niin kuin kansioiden alle voidaan sitten luoda näitä harjoitteita, eli käytännössä pystytte sitten itse valmentajana tänne luomaan, ja toki jos seuran päätoimiset ottaa koppia siitä, niin heidän luomat harjoitteet näkyy sitten kaikille valmentajille, ketä seurassa on. Ja tännehän pystyy näihin harjoitteisiin lisäämään kuvia, videoita, tiedostoja. Täällä on piirtotyökalu, millä pystyy piirtämään piirrokset ja drillit auki. Ja on myös mahdollista sitten, hyppään tuohon valmentaja-appiin, niin piirtotyökalu ei toimi tämän valmentaja-appin kautta, mutta esimerkiksi videon kuvaaminen, että jos halutaan drillejä kuvata sitten harjoituksista, niin pystyy suoraan täältä lisäämään sitten tämän niin kuin valmentajan appinkin kautta näitä harjoitteita sitten tuonne harjoitepankkiin. Tai esimerkiksi jos olet etukäteen piirtänyt piirroksen drillistä ja olet tallentanut sen, niin sä voit mennä muokkaamaan ja ottaa vaikka sen videon sitten siihen kylkeen sitten täältä pystyt tosiaan mennä muokkaamaan ja siihen sitten voit kuvata vaikka 15-20 sekunnin videopätkä piirroksen yhteyteen. Eli tosiaan näitä erilaisia harjoitteita tänne voi luoda. Seuralle voidaan oma täkitysjärjestelmä luoda tänne, eli täällä on mahdollisuus sitten haluttu täkitysjärjestelmä luoda. Täällä on myös tältä harjoiteteemoista löytyy nämä Jääkiekkoliiton tavallaan täkitykset, mitä siellä hoki Centren tuolla harjoitepankissa on käytetty, eli täällä on sitten pelitilannerooleihin ja muihin eli teemoja voidaan sitten toki käyttää myöskin. Eli ne toimii sitten siinä vaiheessa, kun näitä harjoitteita jaetaan, eli pystytään suodattamaan sitten näiden perusteella niin niitä harjoitteita, mitä halutaan näkyviin tuosta harjoitepankista. Eli seuran oma välilehti, niin siellä on tosiaan seuran matskut, ja nehän ei näy kuin teidän seuran valmentajille, ketä teidän seurassa on. Mutta sittenhän täällä on tämä Hockey Centre välilehti, eli täältä löytyy nyt Jääkiekkoliiton matskut, eli täällä on iso määrä erilaisia harjoitteita ihan lajiteknisiin juttuihin, on fysiikkaan, on pelillisiin juttuihin ja muihin, eli täältä löytyy erilaisia drillejä sitten iso määrä, ja tosiaan näistähän pystyy sitten koostamaan myös tämmöisiä kokoelmia, eli voit käyttää niitä Jääkiekkoliiton Hockey Centren matskuja, tai sitten sä voit käyttää seuran omia harjoitteita, eli sä voit poimia tavallaan tämmöisen kokoelman, eli sä voit vaikka sinne alkulämpän osioida, ja sieltä voisi sitten vaikka Hockey Centren oheisharjoittelupankista vaikka liikkuvuusjutut sinne poimia, ja sitten siellä voisi olla seuraava osio voisi olla sitten se lajiharjoitus, kirjoitetaan sinne, ja täältä pystyy sitten toki poimiin taas joko Hockey Centren pankista tai sitten tuolta seuran omasta pankista sitten haluttuja harjoitteita tänne. Eli käytännössä sä suunnittelet sen harjoitekokoelman sinne, niin annan tuohon HC-testi vaikka otsikoksi ja luodaan se, niin se tulee sitten tänne kokoelmaksi. Ja nämä kokoelmatkinhan on kaikkien valmentajien käytössä sitten täällä seuran niin kuin välilehdellä, eli nämä ei nyt sitten näy myöskään niin kuin muille seuroille, vaan pelkästään teidän omille seuroille. Eli siellä on se kokoelma sitten koostettuna. No miten sitten nämä seuraharjoitepankin materiaalit ja Hockey Centren matskut ja kokoelmat toimii, niin nämähän toimii nyt siellä tapahtumassa, eli sä pystyt nyt suunnittelemaan sen harjoitustapahtuman. Katsotaanpa, onko mulla tommonen, missä ei olisi matskua. Eli nyt kun sulla on tyhjä tapahtuma siellä
huomenna on lajiharjoitus siellä, niin mä pystyn lisäämään nyt harjoitteita siihen tapahtumaan, eli sä voit suunnitella sen harjoitustapahtuman sisällön, eli ihan samalla kun niitä kokoelmia voidaan suunnitella, niin sä voisit tämän tapahtuman sisällön suunnitella, eli voit osioida, voit tuoda yksittäisiä harjoitteita, tai jos haluat sitten sieltä vaikka valmiin kokoelman, voidaan vaikka poimia tuosta tuo äskeinen HC-testikokoelma, mikä luotiin, niin se tulee sitten sisällöksi tähän tapahtumaan. Eli tosiaan joko taas omasta pankista tai sitten sitä Hockey Center pankista pystyy näitä kokoelmia tai harjoitteita, yksittäisiä harjoitteita tänne tuomaan. Ja nyt kun mä tallennan tämän sisällön, niin se tulee näkyviin sitten tähän tapahtumaan. Ja tännehän pystyy lisäämään sitten valmentajien toimesta toki sitten esimerkiksi 0-12 minsaa mennään eka drilliä ja sitten voitaisiin 15-25 mennä seuraavaan drilliä. Eli pystytään myös sitten vielä kirjoittamaan tänne näitä tavallaan lisäohjeistuksia. Ja tämä sisältöhän näkyy toki taas sitten siellä appissa, eli nyt valmentajalla kun on se valmentajien appi, niin näkyy tämä sama sisältö siellä, ja tämän suunnittelun pystyy tekemään tämän valmentajan appin kautta myöskin ihan samalla kuin tuon selainversion kautta, eli käytännössä voit ottaa pois tai voit lisätä harjoitteita sieltä, eli voit napata sinne haluttuja uusia juttuja, jos haluat mukaan ja muokata sitten ihan siellä vaikka hallilla sitten vielä jos harjoituksen sisältöä pitää muuttaa. Ja näähän näkyy myös pelaajille, eli lähtökohtaisesti ne on pelaajilla näkyvistä. Pelaajilla kun on täällä tämä kalenteri näkymä, niin siellä näkyy, tämä on nyt se äskeinen mikä on luotu, niin siellähän näkyy pelaajalle myös kaikki videot ja piirretyt drillit ja muut matskut, mitä näissä harjoitteissa sitten sisällä onkaan. Eli pystytään jakamaan pelaajille myös nämä sisällöt. Täällä on mahdollisuus, jos haluaa, että pelaaja ei näe sitä sisältöä, niin täällä pystyy piilottamaan sen urheilijalta näkyvistä sen sisällön, eli nyt urheilija ei näe sitä sisältöä, eli se katoaa sitten näkyvistä, se on vain valmentajien näkyvissä, mutta yleensä toki lähtökohtaisesti on hyvä, että pelaaja sen sisällön näkee. Eli helppo tapa suunnitella sitä arjen harjoittelua ja oheisharjoittelua ja toki taas sitten pystytään jakamaan niiden valmennusryhmän välillä. Yksi kun suunnittelee harjoituksen, niin muut näkee sitten helposti tuolta Hockey Center appin kautta sen sisällön, mikä illan harjoituksessa on tulossa. Ja toki sitten myös pelaajat näkee se etukäteen se harjoitteen sisällä. Tässä kalenterissa vielä mainittiin tästä harjoitusjaksot, eli täällä alhaalla on tämmöinen harjoitusjakso-ominaisuus, eli pystytään luomaan erilaisia jaksoja, eli pilkkoa vaikka kausisuunnitelmaa pienempiin jaksoihin, eli käytännössä valitset jakson ja voit kirjoittaa sitten kuvaukseen, mitä teemoja tai mitä tärkeitä asioita siellä kussakin jaksossa on, ja voit valita sille jaksolle sit värin, eli käytännössä se pohja maalaa sitten siitä kalenteripohjasta halutulla värillä sen halutun aikajakson, ja täällä näkyy sitten mihin keskitytään siinä jaksossa. Tavallaan pystytään pilkkoon sitten vähän pienempiin jaksoihin, esimerkiksi kausisuunnitelmaa. Mutta tuosta niinku harjoittelun suunnittelusta ja siitä normi arjen harjoittelun suunnittelusta, niin hyvä tapa sitä tehdä ja helppo tapa tämän kalenterin ja harjoitepankin avulla tehdä. No sitten voitaisiin lähteä katsomaan sitä omaa toimiharjoittelua
ominaisuutta. Ja täältähän löytyy yläpalkista kalenterin lisäksi viestintä, toiminnot, mittaustiedot, urheilijat ja raportit ja sitten on videotyökaluja. Täältä toimintojen alta löytyy nyt urheilijan osallistamisen työkaluja isommin, eli käytännössä tietenkin liiton tahtotila olisi, että niitä urheilijoita otettaisiin siihen valmennusprosessiin mukaan ja saataisiin osallistettua eri keinoin erilaisten kyselyiden ja toki harjoitteiden jaon ja muiden kautta, mutta että päästäisiin pikkuhiljaa siihen tämmöiseen urheilijalähtöiseen valmennukseen kiinni. Ja täällä on mahdollisuus luoda erilaista materiaalia, eli käytännössä erilaisia arviointikyselyitä, omatoimiharjoitteita, päiväkirjoja voidaan avata, testitulokset saadaan järjestelmään. Ja täällä on myös tavallaan valmis sisältökirjasto, mistä voidaan sitten valmiitakin pohjia käyttää. Eli täällä on päiväkirjapohjaa, sitten täällä on erilaisia kyselypohjia. Sitten täällä on myös niin kuin omatoimiharjoitteluun tämmöiset valmiit pohjat, eli ei tarvitse itse luoda sitten kun niitä harjoitteita, että jos täältä halutaan aktivoida tämmöinen harjoitelistapohja käyttöön, niin se voidaan tehdä, mutta käytännössä miten tämmöinen omatoimiharjoitelistan luonti tapahtuu, niin sieltä painetaan omatoimiharjoite painiketta ja lähdetään luomaan sitten tämä lista ja asetukset, eli käytännössä se voisi olla sitten nimettynä se lista vaikka kesätreenit ja sitten voidaan määrittää, että millä aikavälillä se on urheilijalle auki tämä lista ja täällä voidaan määrittää myös, että pystyykö urheilijat jakamaan videotiedostoja ja kuvia ja muita tiedostoja sitten niin kuin harjoituksen palautuksen yhteydessä. Ja valmentaja määrittää myös osa-alueet, mistä halutaan jakaa näitä harjoitteita, eli käytännössä nyt sitten, jos vaikka fysiikasta puhutaan, niin siellähän voi olla nopeus voi olla 1, eli käytännössä valitaan väriä ja lisätään se tuonne harjoitelista osa-alueisiin, ja siellähän voi olla sitten voimaa, liikkuvuutta, mitä siellä sitten tai mistä osa-alueesta sitten haluattekaan jakaa niitä harjoitteita. Eli nämä on itse määriteltävissä. Ja itse määriteltävissä on myös painikkeet, millä se urheilija kuittaa harjoituksen tehdyksi. Eli silloin, kun hänelle jaetaan tämmöinen harjoite, niin itse sitten, kun on tehnyt sen, niin valmentajan määrittelemään painikkeella niin pystyy kuittaamaan sitten harjoitteen tehdyksi. Ja tässä nyt on esimerkkinä tämmöiset niin kuin motivaatioon liittyvät painikkeet, mutta näähän voi olla ihan mitä vaan. Ne voi olla fiilikseen, ne voi olla yksinkertaisesti en tehnyt painikkeet. Ja tosiaan nämä värit voi itse määrittää ja tekstit sitten valmentajat, ja näitä voi olla kuin monta näitä painikkeita haluaa ollakaan, mutta tuossa nyt on tuommoinen niin sanotusti tähän motivaatioon liittyvä arviointiasteikko. Ja nyt kun tämä harjoitelista luodaan, se tulee näkyviin tähän etusivulle tämmöisenä, refreshataanpa tuo sivu, niin näkyy tavallaan tämmöisenä aktiivisena laatikkona, eli siellä on sitten tämmöinen näytä lisää painike, ja täältä nyt päästään sitten lisäämään yksittäisiä harjoitteita tällä lisäharjoitepainikkeella. Eli käytännössä valmentaja nyt sitten lähtee luomaan näitä yksittäisiä harjoitekortteja, eli sä voit valita täältä harjoitteen osa-alueen. Mulla oli tuossa nyt nopeus ja voima vaan, mutta siellä voisi olla useampia. Nyt sitten siinä voisi olla vaikka harjoitteen nimi Tikapuu-drilli 3x10 settiä vaikka tuohon. Ja sittenhän tänne nyt pystyy lisäämään tähän niin kuin harjoitekortin yhteyteen kuvia, videoita, tiedostoja, YouTube-linkkejä. Eli suora linkki YouTubesta, jos on joku hyvä ohjevideo siellä. Tai nyt sitten, jos haluaa hyödyntää esimerkiksi harjoitepankin materiaali, niin täältä pystyy sitten vaikka Hokicentre oheisharjoittelupaketista niin suoraan, katsotaanpa löytyykö, ei löytynyt hakusanalla, tuolta vaikka nopeusosasta löytyy näitä Tikapuu-drillijuttuja, niin tänne poimitaan nyt sitten halutut jutut, ja tännehän voisi taas
alkulämmittelyt ja sitten se nopeusosio erikseen, eli itse pystyt sitten osioimaan näitä tässä myöskin. Ja nyt kun mä tallennan, niin se tulee tähän harjoitekortin sisällöksi tämä harjoitepankin materiaali, minkä poimin tuolta, ja täällä nyt pystyy sitten myös ajastamaan näitä, eli täällä ihan alhaalla on tämä lisäasetukset painike, ja täältä pystyy halutulle päivälle sitten laittaa aktivoitumaan tämän harjoitekortin, eli vaikka jos ensi maanantaina haluaisi, että joku tietty kortti avautuu pelaajille näkyviin, niin sen pystyy täältä ajastamaan. No nyt kun mä luon tämän harjoitteen, niin se tulee tähän näkyviin, eli tässä näkyy ne pelaajat, ketä joukkueessa on, ja sitten tässä on se harjoite, ja täältä näkee toki sen valmentajakin sen sisällön sitten, mitä sinne on luotu. Ja nythän tämä näyttää pelaajalle sitten, siellä pelaaja-appissa löytyy täältä omatoimiharjoitteista se, tuo on se äskeinen kortti, mikä me luotiin, ja nyt pelaaja sitten avaa sen kortin, niin siellä on se sisältö. Eli siellä voi olla harjoitepankin matskua, siellä voi olla videota, siellä voi olla kuvaa. Ja nyt kun pelaaja tekee sen harjoitteen ohjeen mukaan, niin voi toki palauttaa sitten kommenttia sinne, voi palauttaa kuvia, videoita, ja nyt sitten lopuksi kuittaa sen harjoitteen tehdyksi ja arvioi sitä omaa tekemistä valmentajan määrittämällä painikkeilla, ja se menee tuonne suoritettuihin, eli se kortti katoaa näkyvistä, ja mä voin tuosta näyttää toisesta listasta, että jos siellä on esimerkiksi YouTube-videota tai muuta, niin ne näkyy toki tässä kortissa myöskin. Ja tosiaan näitä korttejahan voi olla useampi kortti yhtä aikaa näkyvissä. Että sä itse tietenkin valmentajana määrität, että onko siellä yksi kortti kerrallaan vai onko siellä mahdollisesti useampi kortti. Itse olen tehnyt esimerkiksi sille, että on aina viikon ohjelma ollut näkyvistä. Onko siellä ollut sitten neljä harjoitusta ja pelaajat on jopa sit saanut itse valita missä järjestyksessä minä päivinä ne harjoitukset tekee. Et se on toki sitten taas niin kuin vähän ikäluokkakohtainen ja sitten miten haluaa sen tehdä. Mut nyt valmentajahan näkee nyt täältä sitten reaaliajassa, eli nyt oli Akseli Aholla käynyt kuittaamassa harjoituksen. Omasta mielestä oli ollut timanttinen moti ja huipputreeni, ja täällä nyt sitten näkee, jos sieltä on esimerkiksi kommenttia tullut, niin valmentaja sen palautteen. Jos siellä olisi videota tai kuvaa, niin ne näkyisi tässä sitten myöskin. Ja tuosta katsotaan vähän useampia kuittauksia, niin sehän näkyy sitten tämmöisenä värikoodistona täällä, että siellä on alekkain ne harjoitteet, mitä on jaettu, ja täällä on sitten näkee aina, että kuka on tehnyt ja onko sieltä jotain palautusta tullut mahdollisesti, ja päästään seuraamaan sitten vähän sitä harjoittelua. Täällä on mahdollisuus myös valmentajankin antaa kommenttia ja antaa niin sanotusti palaute siitä pelaajan suorituksesta. Jos siellä joku video vaikka on tullut, niin sieltä pystyisi sitten kommenttia kirjoittaa, että hyvin tehty. Eli pelaajalle voi antaa tavallaan palauttaa. Tai jos siellä on joku harjoitus, mikä ei ole ihan nappiin mennyt, niin pystyisi vaikka palauttaa sitten pelaajalle se uudelleen tehtäväksi sen kortin myöskin. Sittenhän näitä on helppo kopioida näitä harjoitteita, eli nyt jos ajattelee, että sulla on vaikka ensi viikolla 4 harjoitusta ja ne samat 4 harjoitusta toistuu sitten sitä seuraavalla viikolla myöskin, niin sä pystyt suoraan tästä harjoitteen vieressä on tämä asetuspainike, niin sä pystyt kopioimaan harjoitteen, eli se tulee tänne sitten alas näkyviin. Se on se sama sisältö, mitä sä sinne oot suunnitellut, ja nyt sitten käytännössä helppo olisi vaan muokata sitä aktivoitumispäivämäärää, eli nyt jos vaikka ajattelisit, että haluaisit se 17. päivä maanantaina tulisi näkyviin, niin sä pystyt ajastamaan se etukäteen. Eli ei tarvitse tavallaan aina luoda uudestaan sitä harjoitesisältöä, vaan sä voit käyttää niitä vanhoja olemassa olevia kortteja ja pohjia. Eli jos sulla se tietty ohjelma toistuu viikoittain, niin pystyt sitten
suoraan Kopsaan seuraavalle viikolle ne harjoitteet. Eli tämä nyt tarkoittaa sitä, että se harjoitekortti tulee vasta näkyviin sitten maanantaina kello 8, 17.6. niin pelaajille. Täällähän pystyy sitten toki kopioimaan myös toiseenkin harjoitelista, että jos ajattelisit, että sulla olisi viime kesänä ollut joku harjoitelista käytössä, niin sä pystyt suoraan sieltä toisesta vanhastakin listasta käydä kopioimassa sitten haluttuun listaan sitten haluttu harjoite. Eli nyt kun mä kopioin sen tuon juoksulenkin, niin se meni tähän listaan, minkä mä äsken tuo kesätreenilista oli, niin tavallaan pystyy eri listojen välilläkin sitten kopioimaan näitä harjoitteita. Mutta tämä on niinku hyvä tapa siihen kesäharjoitteluorganisointiin ja tietenkin pienemmässä päässä pystyy käyttämään sitten talvenkin aikana, jos on vähän vähemmän harjoituksia, ettei ole vielä kuorma niin iso, mitä vanhempaan päähän mennään, niin ehkä tämmöisen omatoimisen liikkumisen motivointi. Ja samoin sitten nämähän toimii myös erilaisiin tehtävien jako, että se ei tarvitse aina olla fysiikkaan tai lajitaitoon riippuva juttu. Että siellähän on mahdollista esimerkiksi erilaisia tämmöisiä psyykkisten taitojen juttuja, tai esimerkiksi tässä on tämmöinen esimerkki myönteisestä ajattelusta ja kiitollisuudesta, niin täällä on niin tämmöisiä erilaisia kortteja, missä on sitten tämmöiseen positiiviseen ajatteluun liittyviä harjoitteita, ja tietenkin jos on vaikka joku tietty kuukausi, joku teemana on joku positiivinen ajattelu, ja sitä nostetaan muutenkin siellä harjoituksissa esille, niin täällä voi olla sitten tämmöisiä erilaisia kortteja, että kehu vaikka kaveria, eli nostetaan niitä asioita esille, ja tavallaan pikkusen joutuu pelaaja pysähtyy sitten miettii asioita ja uittaa sitten sen harjoitteen aina tai tehtävän tehdyksi. Tässä niin kuin on hyvin monipuolisia käyttötarkoituksia on ja mahdollisuuksia sitten, miten tätä voi tätä harjoitelistaakin hyödyntää kaudenkin aikana.